Ei se... Ei se nyt niin kiire ollu. Auttakää. Auttakää. Mitä? Miksi se suuttuu? Mitä? Miksi sä otti sut uudestaan? Miksi sä tolleen teki? Kusit... Se ei myydä. Kusipää! Kusipää! Sit vaan kohti uusia seikkailuja. Tossa on vielä itse asiassa yksi elämä, jos joku haluaa. Kukaan ei halua. Mitä ollaan mennyt tekemään? Mitä se elämästä käyttää? Täällä on niinku portaat jonnekin korkeuksiin, mutta sit täällä ei oo mitään. Paitsi tää. Varo. Kaikki on hyvin. Hyvin. Tää vittua. Mitä vittua? Matkii mua. Kimo. Et oo tosissas. Jaa. Oh. Oh. Nyt on aihetta bilettää. Ei. Kaikki se Mitä vaiva. mä sanoin? Mitä mä sanoin? Heti kun sieltä saat jo nainen. Jättävi, bossi, homo, boy. Trader Campbell Invader in my casual he happy. Fire for that with the side with the black out the Mene, mene, mene! Mene, mene, mene! Mene, mene, mene! Oh. Tossa on vittu laiva meidän vieressä. No ystäviä, me ei tee mitään pahaa. Ei näin ikinä. Vittu Sea of Thievesin kanssa! Okay, bro. Ihan mitä vaan. Joo. Ansa ei edes tiedä missä asuu. Hä? Sanoin, että et edes tiedä missä asut. Oi vittu. Anssa on se piirretty hahmo, jonka edessä heilutetaan kolikkoa ja sitten se hypnotisoituu siitä jotenkin. Kyllä. Hän on käynyt monta kertaa. Mun eessä heiluteltiin Femboy Race ja mä hypnotisoin. Jokaisella meistä on omat heilurimme. Tähän. Mä voin kyllä kääntää tän tohon rantaan. Okei. No, se ei purkautunut, niin mä tarvin sut tänne sit tekee tän vautin mukaan. Se purkautui, mä puhuin paskaa. Me päästään tuonne vitun kellotorneesta alhaalta. Täällä on ovi. Jossain. Siinä. Kertakäyttöavain. Sellotorni ja sertakäyttösavain. Shut the fuck up! Eiköhän niinpä sataakin. Tää tärisee näin paljon tässä. Mä menen takaperin tässäkin. Mitä tapahtuu? No. Mä en tiedä, että vettä voi heittää itteensä päälle. Hei. Mä ajettiin koralliriuttaan.
Miksi tää on punasta tää vitun vesi? Kenen yli me ajettiin? Voitte ottaa kaiken tai otatte vaan kaiken orbin. Ihan mitä haluatte tehdä. No vitu hyvä. Kantti mä kääntää vasemmalle, me driftaadaan taas. No voi vittu. Ei mutta... Sori, että voi, kun mä tipuin tästä veneestä, koska tää vene on vittu ylösalasin tällä hetkellä. Joo, mitä helvettiä! Okei, joo, hei se oli normaali. Hyvä klippi, kiitos. Mitä maalle tapahtuu? Mitä? Ei, mihin vittuun mä... Hei Pantsa. Kukaan ei oo täällä veneessä tällä hetkellä. Älä huoli Antsa, mä luuppaan tästä ympäri ja mä otan teet kyytiin. No vittu, tule tänne, äläkä huidos siellä, saat. No niin, ja taas mennä. Ei tästä puhutu kuin sirkusmusiikki. Okei, mut kato tää. Se on nyt tossa vedessä. Me tultiin kyllä tosi hienosti tänne. Sinun täytyy taas laittaa ankkuri. Voi laittaa. Se tulee kyllä niin tuskallisen hitaasti sieltä. On kyllä ihan mielenkiintoinen paikka saada laiva. Varmaan Ancient Spire vaan ei tarvitse kääntää U-käännöstä. Northeast. Koht lyödään itsemme. No mä en näe mitään tällä hetkellä, me todella lyötiin itsemme. Mennään tästä saaren yli. Me ei enää ikin päästä pois täältä. Päästään. Missä vitus me ollaan? Keskellä saarta, kun sä halusit mennä se yli. Pitääkö meidän oikeesti upottaa tää laiva? Haluanko nähdä miten sä ajattelin uppoa tässä, kun se on maan päällä? Tuleeko se edes pitää vettä tällä hetkellä? Ei. Tää on täynnä reikiä, mitään vettä ei tule, eikä. Tää on... Me löydettiin uusi meta. Miten saada uppoamaton laiva? Nyt tähän tulee vähän niinku vettä. No joo. Se tosiaan hävisi. Hei, nyt. Mä en tiedä, onks mä oikeesti hullu, mutta meidän takaa on 2 aurinkoa. Siinä oli kaikki. Oliko se vaivan arvoista? Todellakin. Ai. Mitä nyt taas? Mitä? Se oli mun edessä! Mutta on toi Ultimate Aprili Okei, vittu toi Spy on. Mitä vittu toi Spy on iso? Oho, nyt lennetään. Mitä vittua? Aha, ai niin joo, unohin. Tää ampuu tankkeja. Ai niin, mä kuolin instantly. Ai niin. Ampuu tankkeja! Nyt meni munkin FPS vähän pienemmin. Tervetuloa Diasouhuni. Tässä on iso hepi. Tää on ihan just tuuberi. Voidaan katsoa saadaanko me sillä jotain tehtyä. Mä menen tän pyron kanssa sisään.
To the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. Oh, while you're here in my arms. Me saatiin kaikki paskaksi täällä. Dirlandaa. Ei. Kaikki on hyvin. Vikalla vitun luodilla. Voi perkele, tässä on joku Mika jo. edelleen. Mitä helvettiä? Ampam. Ei mun samalla frame. Nyt lentää naattia. Lähellä. Enemmänkin. Ui helvetti. Vielä Oikealla. Oikealla. Okei, en kerro. Ui saatana. Joudutaan me yrittää siltä. Kukaan ei oo ikinä pakottamassa mua ylittää mitään. Ei. Niin kuin mä sanoin, meillä on tää kaikki hallussa ja kaikki on hyvin. Siinä on. Ai saatana. Okei, yksi on squeaky. Yksi oli vielä. Nevermind, se tuli haastaa mua. Vikat kaksi siellä. Astronaut. Ho! Antsa auta. Antsa vitun poliisit löys mut, fobat löys. I see you. Mä pelastan. Mitä ikinä teetkin, älä katso tuota Endermania. Noniin, vittuun siitä. En aatellut. Suomen koko poliisivoimat on teidän perässä tähän. Sucker. Sucker. Liekin heitin. What? Liekin. Jos me tehdään tähän, kattokaa semmonen silta. No et sä nyt vaihda normaaliin keskustelua. No. Sinussa on ongelma, siinä ei toimi autot. Fuck. Mitä vittua te selitä? Ei. Pääse ylös tästä näin. Ei. Pitääkö me tehdä joku erillinen autokaista tähän? Tässä on yksi ongelma, siinä ei toimi autot. Vitun mitä? Meidän silta on ihan paska. Fantastic and excitingly new story. Ja the story is... Täältä tuli vitun zombi keihään kanssa. Mitä? Joo. Joo, no Miksi? keihät on tässä pelissä. Ei, mutta miksi se on täällä? Täällä on paloa! Hello. Ai guys. Mitä toi pikkaa, bro? Spike planted. No ei totta käytty siinä hellissä sen. Saat kuolla. Mitä vittua? Please Nyt. voita, tää on nyt sun. One enemy remaining. Viimeksi hellis. Let's fucking go! No niin. Okei, mä tiedän mitä me tehdään ensi kierros. Me mennään kaikki tonne puuhun seisoo kuin linnut oksalle. Ollaan täällä ja hoidetaan homma. Palo! One enemy remaining. Ja näin. Vittu linnut oksalla.